Tervetuloa tänne Tampereen Frisbee-seuran järjestämään Sappeen sadonkorjuun kisaan. Ihan samaa fiilistä kuin tuossa viime kierroksella. Äijällä käy kyllä todella paljon tuolla. Joo, tavoitan paikkaa viimekin. Voisi tämän kuutun eri kovaa muovia. Pikkutikis. Ei se oo. Pikko! Tähän oli siis vessapaperilla eri.
Mene. Sisään. Mene. Oi. Vai. Hienoa. Varmaan ihan hyvä paikka. Ihan jes, jää. Antin kanssa aika tasaisesti toi joksi. Hei, tii arvaa mihin pääty. Alas. Ei. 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 Ei